Siinäpä se on Kiinan klapikone vejetty auki. Morjesta vaan. Eli tämä särky silloin viikko sitten. Nyt pitää tehdä vaan klapikonen remonttia. Tämä on tämän koneen ensimmäinen virallinen konerikko. Oikeastaan tämä ehkä ei ole konerikko, mutta tämä on laiterikko. Meni tuo sahan palautusjousi tuolta poikki. Viikko sitten tein niitä viimeisiä puita, niin 2 viimeisen rangan kohdalla sitten niin meni jousi paskaksi kulvaa. Naps! Ja saha oli sitten tuommoinen. Sillä nyt ei pysty tekemään mitään, kun se katkaisee tuo halkaisun ja kaikki. Ja se saha pyörii nyt tuossa koko ajan. Ja sillä ei voi tehdä enää puita. Katsotaan, teenkö enää puita tälle vuoteen. No tuolla on tuo vieteri ja se on tommonen kohtuu jämerä, isohko, vähän niinku pyykkipojan jousi. Se puristetaan tuonne läjäänsä ja mennään rungon väliin ja jousi kun aukeaa näin, niin se nostaa sahan pystyyn. Otin jo suojia pikkusen poista häkkiä tuosta ja sitten tuolta hydraulikkamoottorin päältä sen suojakopan, niin pääsee vähän näkemään, miten tätä ruvetaan purkamaan. Tuossa on yksi akselipultti. Se pitää varmaan aukaista sieltä ja toinen on täällä toisessa päässä. Katsotaan, pitää koko sahan runko ottaa pois. Jos pitää, niin sitten pitää ruveta purkamaan noita ketjuteräkoteloja ja öljysäiliä jo irti. Ja se on vähän isompi ruljanssi sitten. Maanantaina onneksi löytyi ja torstaina tuli postissani 6 mm lankaa ja 45 mm on tuo reikä karkeasti, 55-56 mm ulkohalkaisia ja on aika jäykkä väännellä tämä jousiläjää. Tuo pitää ruveta niinku pistämään noin, kun se saadaan sinne paikalle. Katsotaan, miten se onnistuu. Onneksi löytyi, 30 oli hinta. Tai aika kallis sinänsä tuo jousi. Noissa maataloustyökoneissa, puimureissa, kattonissa heinän pöyhimissä on tämän tyyppisiä vietereitä, että niistä voisi sitten varmaan muokkaamalla saada tämmöisen. Tuolla tuli sitten samaan pakettiin, nyt kun näitä oli saatavilla, niin ketjurattaan, tai tuo ketjun uusi vetoratas. 10 hintainen oli tuo ja tämmönen yksi mulla mennyt rikki. Heti kun tää kone mulle tuli uutena, niin se ensimmäisen puun kohdalla pärähti paskaksi tämä vetoratas. Takkuuseen tuli uusi, mutta silloin näitä renkaita ei ollut juurikaan saatavilla, niin tämmönen kannattaa aina ostaa varalle, jos tämmöisen koneen laittaa tai minkä tahansa klapikoneen laittaa, koska sitten voi aina heti uupelo löytää näitä osia. Tuommoinen karkastu pyörä. Ja se on kuluva osa. Se on nyt jemmassa siihen. Ja nyt me ruvetaan jousta sinne apinoimaan paikalle. Tuossa on joku akseli. Tuolla ei olekaan pulttia, vaan siellä on siis akseli. Se siis liukkuu sitten näin pois. Kun se täältä löysätään. Ja sitten kun on Kiinan kone kyssässä, niin täällä on näitä mielenkiintoisia koko, eli 18 mm avain, mikä normaalisti suomalaisessa pultissa olisi 19. Otan nyt täältä vaan pultin täältä jousen päästä nytten pois ja katsotaan miten meille käypi. Se antaa tuo tappi tuolta toista päästä perin, koska kyllä ei ollut sitä pulttia. Siitä lähti jousi. Tuo pois. Siellä on hahlo tuolla ja sitten on tuolla. Miten tää jousi on ollut tuolla aikaisemmin? Ja tuommoinen taitoskin on tuolla, mitä tuossa uudessa ei oo. Ja ei se kun tuosta vaan mennyt tuo yksi kiekka poikki. Tuo pitäisi saada puristettua läjää. Jousi menee tuohon. Ja tämä sakara pitäisi nytten kääntää tuonne alas ja siellä on sitten vaan pysäytin sille, vaan tämähän on
on kyllä melko jäykkä. Elikkä tuolla nytten, tuolla on sormen kohdalla näkyy pikkunen hahlo. Sinne menee nyt lukittuu tuo jousi, se on siellä oikein. Nyt tämä lyhkäisempi sakara pitää taivuttaa tuossa sormen alla olevaa hahloa. Eli tuonne pitää saada tuo noin. Ja tuo koppa on haetolla, että mä voin tuosta sen sitten venyttää tuonne ja naks. Mun pitää siis tuo ottaa pois. Ei auta muun. Sitten mä voin jollakin putkella yrittää tuosta vääntää ja lukitaan se tuon. Onko tämä jo irti tämä? Tuolta piti tuo letku ottaa vaan irti. Se on tommosella litistysliittimellä vaan tuolla kiinni. Ja tuolla oli vaan pultit tuolla kehällä. Sehän lähtee pois. Ai että nyt on hyvä käydä pesemässä tämä kotelokin. Pannapa nyt ennen kuin väännetään mittari tää sahan runko tuon paikallansa. Tuolta pitää ujuttaa ja tuonne. Melkoinen operaatio yhden jousen takia. Purattaa aika paljon. Varmastikin. Tehdään tässä, kun tämä lähtee käsistä tämä jousi, niin jotakin lentää ja kauas. Nyt se ottaa ton letkuin kiinni. Meni. Sehän meni. On muuten melko jäykkä. Katso. Ei tämä on niin jäykkä tämä saha, että tähän ei jaksa sahata enää. Voi rähmä. Nyt ei tarvitse enää pulttiselle mennä vuonna kun tällä sahaa. Tää on siis jäykempi mitä se vanha jousi. Tietenkin se jousi varmaan siinä ruppee löystymään. Onpa tiukka. Minkäs teet? On tajuttoman raskas tämä systeemi. Mutta se on siellä. Hankaakohan tuolla tuo letkuun tuo? Siinä on kyllä tuplasuoja onneksi tuossa, tuommoinen keltainen ja sitten on. Annapa tuo alas tuon. Hankaa, kato tuo pöytä tuonne letkuun. Tämä kaikki letkuissa on suojat. Ne on tosi niin kuin siinä missä hyvälaatuista letkua, että on spiraalit pantu jo tehtaalla paikalla. Siinäpä se on saha. Nythän nähdään tähän anatomiaakin pikkusen tänne. Eli moottorit on siinä ja siinä on hukkaporttiletkua on siinä. Ja tuolla on nyt se vetoratas. Sillä on rikkaa hirveä määrä. Sitä pitää vähän simmata aina sitten kun sen purkaa. Niin kannattaa olla tarkkana, että tuo ketjulinja säilyy. Mä en ole ikinä vielä terottanut 6 vuoteen tää ketjua. Se on kyllä pysynyt terävänä tuo ketju. Ihme kyllä. Runsaasti öljyä ja sitten kun puut saapi puhtaana tänne koneeseen, niin se ketju kestää. Mun pitäisi ostaa nyt, seuraava investointi on mulla moottorisahan teräketjun terotuskone. Nythän se olisi tässä, kun on tuo suoja pois. Tämä olisi tässä ehkä ihan helppo viilata. Toki se on pystyssä, niin se viilausasento ei välttämättä ole paras, mutta mä taidan vaihtaa, mulla on uusi ketju tuolla, niin vaihtaisi vaan uuden ketjun ja ostaa terotuskoneen. Ja terotuskoneessa terottaisi tämän vanhan ketjun. Se olisi pläni. Muista motokuskitkin tekee, että ne terottaa koneella näitä ketjuja, ei ne jaksa ruveta niitä viilailemaan. Tuo asento ja paikka on tuolla iso työ viilata ja tämän purkaminen on isotöinen homma. Tuolla sitten nähdään lisää, että anatomiaa. Niin tuossa näette sitten vaijerin. Silloin kun tämä saha menee alas asti,
se kirasee tuon vaijerin, ja kun se vaijeri käy kireellä, niin se laukaisee täältä klapikonen venttiilin päälle. Mutta sahan pitää nousta tälleen ylös, että se sitten tuon suojaventtiilin tuossa aukaisee sille halkaisulle. Mutta nyt sillä halkaisu kävisi halkaisemassa ja tulee takaisin, ja se sitten itse mekaanisesti, kun sylinteri tulee takaisin, niin se vapauttaa tuon klapikonen venttiilin sieltä. Mutta tuollakin on siis vielä suojaventtiili tuon halkaisulle, että saha ja hydraulihalkaisu ei toimi yhtä aikaa. Eli tuossa on nyt se häkkiluukun kolmitieventtiili, eli se on se suojaventtiili. Silloin kun häkki on auki, niin kuin nyt on häkki pois, kara on ylhäällä, nyt se ohjaa kaiken öljyn tuolta suoraan tankkiin suodattimen läpi. Nyt ei toimi saha eikä hydraulinen halkaisu. Sitten kun se kara painetaan kiinni, eli pannaan se häkki tuohon paikalle ja häkki pannaan kiinni, se painaa karan tuonne alas, niin sitten menee öljy täältä takaisin tuonne toimilaitekiertoon. Tosiaan tässä on tuplapumppu tässä vehkeessä, ilmeisesti siinä on. Ja sitten mä en ole vielä kytkenyt, se pitäisi ottaa tuosta T-haaralla, niin siinä on jakotukki. Me saadaan otettua tuolta niin kuin paine ja palluu sitten 3+3 pikaliitintä. Eli tuonne saapi sitten hydraulista syöttöpöytää, tukkipöytää, hydraulinen nostin, niin sitä varten on tuo jakotukki. Se oli tässä koneessa valmiina. Ja nämä letkut tähän syöttöpuolelle on olemassa, en ole vaan kytkenyt niitä. 20 litraa mennyt öljyä tonne runkosäiliin. Ei muuta kuin suojia nytten paikalleen, ja nuo voi joutua laikalla ehkä vähän lyhentää noita. Ei se mahu se koppa tuohon välttämättä paikalle. Nyt on tämäkin tiskattu ja katsotaan mahtuuko paikalle, tarviiko tätä jousia lyhyen jousenpäätä katkoa. Teoriassa voisi pikkusen napsauttaa pois. Pikkusen pitää lyhentää, ei se oikein mahus. Ei mut ku kiinni vain. Tuo letku saa tuota tulemaan välistä pois. Mistähän noit on nyt? Sahaa se tulee nyt eteen, se on tuo joustolla paikalla. Letku vaan tuonne jäki. Letku meinaa pyörien matkassa. Ei panna liian tiukkaan, se leikkaa kuitenkin tuon letkun poikki. Se on siinä. Tämä kyllä tuli jäykäksi. Nyt kun on tässä auki, niin monta kertaa funtsinut, että olisiko tänne mahdollista laittaa se hydrauliikkasylinteri. Eli tuo kahva tuosta niin pois, sehän on vaan pultilla kiinni. Ja tuohon pikkunen ehkä tangon pätkä silimukka. Ja saisiko tuonne jonnekin runkoon sitten sylinterin kiinni, mutta on vähän vihellinen mennä hitsaamaan silloin, kun tää kone on täysin noissa letkuissaan, eli vähän hankala asentaa. Hirviä työ purkaa kaikki letkut tippoonsa, vaan sylinterillähän tuo saisi sitten tunnottomaksi ja ei tarvitse sitten koko kropalla vääntää kahvaa. Aikaisempi jousi oli löysä, ihan mukava sahata. Ja nyt tuo uusi kun on jäykkä, niin se taas tuli mieleen se hydraulinen katkaisu tähän. Riittävän pieni sylinteri, että ei liikaa tuu voimaa tälle härpättimelle, ettei säree tuolta mitään. Tuossa vipuvarsi on tuohon pisteeseen noin metri, jossa 30 kiloa valehella, että väännetään metrin päästä, niin tässä voisi olla joku 300-400 kilon voima sitten tämmöisen lyhyen tangon nokassa, millä ruvetaan vääntää tasahaan. Niin
Siinä voisi mennä 25-35 millin männällä oleva pikkunen sylinteri. Riittävän pitkällä iskulla. Ja iskuhan on helppo lyhentää, jos sylinteri on vähän pitempi. Niin sitä on tossa aina funtsinut, mutta se on vaan se sovittaminen tuonne se ongelma. Mutta tuohon rakkohan se pitäisi käytännössä laittaa, koska tänne se ei oikein mahu enää millään. Tuonne peltirunkoon niin ei voi panna korvakkoa kiinni, se vettää ton pellin ryttyihin. Käytännössä ainut paikka on silloin tuo. Se pitäisi vaan tuonne öljyrunkoon sitten hitsata korvakko kiinni sille sylinterille. Pääsis tuosta kahvasta sitten eroon vaan. Se on aika iso homma ruveta rakentamaan. Tehtävissä kuitenkin. Jakotukki on tuolla, niin öljyähän sinne saadaan helposti ja venttiilikaraa tonne operointipöydän syöttörullien viereen sitten. Ei, mutta kun koppa vaan enää tuohon kiinni, niin sitten meillä on remontti tehty. Mä käyn sen kanssa pesemässä tuossa, niin kuin tuokin saha kotelon kävin pesaaseen, niin se on sitten remppa siinä. Ja nyt piti lyhentää tuota jousta, niin se ei törmää tuolla tuohon koteloon kiinni. 2 senttiä otin pois. Se aikaisemminkin oli paljon lyhempi. Siinäpä meillä on Kiinan klapikone. Ei mitään, se oli siinä. Palataan asiaan ja funtsitaan hydraulista katkaisua. Se olisi yksi vaihtoehto. Tuonne se pitäisi vaan sitten survoa. Se on sitten oma projekti, sitten kun nuo rattorit on joskus korjattu poikkeen. Kunhan meillä ei tule lisää noita rattoreita. Sitähän ei ikinä tiedä. Tuohon vaan kato karaa tuo viereen, mistä operoidaan sitä katkaisua. Suunnitellaan. Se on moro.